Kyllä siis Sony. Pokkaukseni video. Saa pelaa. Klassikissa. Ava survaja. Joo, tää oli näin. Tää on niinku afkaus syynä. Bugia. No nyt on tää turvassa. Miten tää nyt tuli? Aa, se on ylläpidon jo. Sekin on ihan krakket. Jos ei krakket vaan... mulla on premium. Onko paljon tätä resettiä? R. Pause. Aika tylsä kumminkin tämä. Tämä laava survali. Katsot, että tuommoista... Niin, kraut.
Nava suu urki val. Onko siitä video. Lava Island. Sille symboli. Kai tuo olisi ihan hyvä. Voisiko tuota kuvata? Annetaan se mappi. No jos mä nyt lopetan tämän videon. Ja seuraavaksi sen kuvaan. Lava Islandia.